Hanım, işte bu herif boş verdi, kokonu sanırım. En ya ülkeler. Ülkeler, ya. Ego son cosa? Ani no mio. Así se. Bir dakika. Onu al da. Onu al da. Al da. Bir dakika. Bir dakika. No pääsiäiskynttilä savuttaako se, onko se höyry? Enpä tiedä. Joo, mä pistän nyt sen esikatselukuvan, niin pitäkää ovet kiinni ja sitten ei sopetella enää palkasta. Tervetuloa rakkaat ystävät tänne Kurun kirkkoon kauniina aurinkoisena keväisenä sunnuntai-aamuhetkenä. Minä olen Juha-Pekka Haavisto ja olen tämän messun liturgi. Tässä aamuhetkessä ennen kuin messu alkaa, niin mulla on ilo esitellä teille työtoveri Susanna, joka toimii täällä Kurussa. Ja Susanna, sä liityt tähän kirkkoon jotenkin. Sä olet vähän niin kuin töissä täällä. Kertoisit sä vähän, että mikä sun työtehtäväsi on tässä? Joo, mun nimi on Susanna Palmi ja mä tosiaan toimin seurakuntamestarina Ylä-Järven seurakunnassa täällä Kurun kappeliseurakunnan alueella.
Ja olen toiminut täällä vuodesta 2009 alkaen. 2009 alkaen? 2009. Me ollaan oltu talossa sitten yhtä pitkään. No niin. Voisitko ihan lyhyesti kertoa, että mitä kaikkia niin kuin kiinteistöjä sun hommais kuuluu, että mitä sä niin kuin huolat täällä? No, Kurun alueeltahan löytyy 3 kirkkoa, eli on tämä Kurun kirkko ja sitten tuo pohjoispäässä on Aurajärven kirkko ja sitten eteläpäässä on vielä Länsiteskon rukoushuone ja sitten hautausmaita on 5, eli Kurun sankarihautausmaa, vanha hautausmaa, Tammikankaan hautausmaa, Länsiteskon ja Aurajärven hautausmaat. Ja mun huolettavakseni kuuluu sitten tämä Kurun ja Aurejärven kirkko ja hautausmaat. Ja tokihan meillä on sitten kausityöntekijöitä hautausmaatöissä. Kyllä. Miten tämä kevät näkyy sun työssä suntiona? No ehkä se eniten näkyy just tuo hautausmaan puolella. Et täällä Kurussahan vielä odotellaan, että lumet sulaa hautausmailta. Ja sitten saka näkyy kaikkina kevättöinä, että haravointia ja risujen poistoa ja kynttilöiden poistoa. Ja monenmoista kevättyötä on tiedossa taas. Aivan. Me ollaan valmistauduttu tähän meidän messuun. Ja mulla oli vähän semmoinen ajatus, että mä pyytäisin sua soittamaan haitaria. Mutta sä et siihen nyt ihan, se oli vähän ehkä nopeasti pyydetty, mutta sä suostuit kuitenkin lukemaan näitä tekstejä. Ja miten muuten sä olet niin kuin nyt tämän aamun messuun valmistanut tätä kirkkoa, tai miten sä oot valmistautunut tähän? Joo, haitaria pyydettiin soittaa. Mä en vielä lupautunut, kun mulla on ollut harjoitteluaika vähän kortilla, kun on pieni lapsi itsellä, mutta ehkä sitten myöhemmin tartun haitariin. Mutta siis tähän messuun ihan valmistautunut. Kirkko on lämmitetty ja kirkko on viikolla siivottu ja katsottu liturgiset tekstiilit ja kynttilät ja kukat on hankittu ja aamulla on sitten ehtoollispöytä katettu ja kaikkia pieniä askareita. No niin, hyvä. Kiitoksia kovasti tästä tehtävästä taas ja kiitoksia jo siitä, mitä tulet tekemään tänään. Ja ehkä esitellään tässä alussa vielä muutkin tämän messun tekijät. Meillä on tuolla Urkuparvella Eija Multanen kanttorina. Ja Eijalla on tänään musiikissa apuna laulaja Leena Riihimäki. Tervetuloa Leena mukaan tähän messuun. Ja striimausta hoitaa tänään Martti Kauppinen. Meillä on tänään pieni ongelma siinä, että me ei päästä tuonne YouTuben puolelle, mutta Facebookissa olemme. Ja tänäänkin on ehtoollispöytä katettuna teille, rakkaat ystävät, täällä Kurun kirkossa kello 11-12. Tervetuloa tänne ehtoolliselle, tulkaa tänne sisälle, istukaa penkkiin ja sitten kun haluatte, niin tuutte tänne alttarille ja minä jaan teille sitten Herran pyhän ehtoollisen. Taivaallinen Isä, siunatkoon meitä tänä kauniina keväisenä aamuhetkenä tässä Jumalan temppelissä.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rakkaat ystävät, tänään olemme tulleet hyvän paimenen sunnuntaina yhteen. Olemme vähän hajallamme siellä erilaisten vastaanottimemme ääressä, mutta kuitenkin olemme hyvän paimenen laumaa kaikki. Tänään pyydämme sitä, että saisimme kuulla hyvän paimenen äänen. Jokainen omalle kohdallemme. Tänään yksi Raamatun teksteistä Hesekielin kirjassa sanoo näin. Näin sanoo Herra Jumala, minä etsin itse lampaani ja pidän niistä huolen. Niin kuin paimen pitää huolta lampaistaan, kun ne ovat hajaantuneet hänen ympäriltään, niin minä huolehdin lampaistani ja haen ne turvaan kaikkialta, minne ne sumuisena ja synkkänä päivänä ovat kaikonneet. Hyvän paimenen tehtävä on pitää lauma kasassa. Ja lauma terveenä, ja lauma kylläisenä, ja lauma turvassa. Siksi hänen paimentamisensa ei tänäänkään ole päättynyt, vaan hänellä on tänään paljon tehtävää meidän kohdallamme. Miten me suhtaudumme hyvän paimenen ääneen, kun kuulemme sen? Monet jättävät sen kuulematta. Itsekin olemme sulkeneet korvamme hyvän paimenen ääneltä monta kertaa. Ohjaavalta ja opastavalta, joskus vähän nuhtelevaltakin ääneltä. Yksi virsi, jonka tänään tulemme vielä laulamaan, on virsi 914. Siinä on minun mielestäni tämän messun tunnussanat. Sellainen yksi lyhyt rukous, jonka toivoisin jäävän soimaan omassa sielussani ja ystäväni myöskin sinun sielussasi. Etsi kutsu minutkin, että sinun olla saan. Etsi kutsu minutkin, että sinun olla saan. Me käymme nyt tunnustamaan syntimme taivaalliselle isällemme. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut, Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Anteeksi antava ja laupias on Herra. Hän on kärsivällinen ja hänen armonsa on suuri. Niin kuin taivas on korkea maan yllä, niin on Herran armo suuri niille, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meidän syntimme. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin armahtaa Herra niitä, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä.
Jumala Isämme, me kiitämme sinua siitä, että Jeesus Kristus on avannut tien sinun luoksesi. Vahvista uskoamme, lisää toivoamme ja uudista rakkauttamme. Aamen. Rukoilkaamme. Jumalamme, sinä olet herättänyt kuolleista Herran Jeesuksen hyvän paimenemme. Lahjoita meille pyhä henkesi, että seuraamme hänen kutsuvaa ääntään.
Opeta meitä hänen esikuvansa mukaan pitämään huolta toinen toisestamme. Anna kaikkien kuulla hänen äänensä, jotta olisi yksi lauma ja yksi paimen. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Ensimmäinen lukukappale Miikan kirjeestä. Paimenna Herra savvallasi kansaasi, kaitse omaa laumaasi, joka asuu yksin keskellä metsää, kaukana hedelmätarhoistaan. Johda se Basanin ja Gileadin laitumille niin kuin entisinä aikoina. Niin kuin silloin, kun lähditte Egyptistä, niin te saatte vieläkin nähdä ihmeitä. Kaikki kansat näkevät nuo ihmeelliset teot, katselevat niitä voimattomina mahtavuudestaan huolimatta. Kaikki mykistyvät ja heidän korvansa menevät tukkoon. He nuolevat tomua kuin käärmeet, kuin maan matelijat. Vavisten he tulevat varustuksistaan, lähestyvät kauhusta kalpeina Herraa, meidän Jumalaamme. Sinua, Herra, he pelkäävät. Jumala, onko sinun vertaistasi? Sinä annat synnit anteeksi ja jätät rankaisematta jäljelle jääneen kansasi rikkomukset. Sinä et pidä vihaa iäti, sinä olet laupias. Sinä armahdat meitä yhä, poljet syntimme jalkojesi alle. Kaikki syntimme sinä heität meren syvyyteen. Sinä osoitat uskollisuutta Jaakobille, hyvyyttä Abrahamille. Tämän olet vannoen luvannut isillemme jo muinaisina aikoina. Toinen lukukappale hebrealaiskirjeestä. Rauhan Jumala, joka ikuisen liiton uhriveren tähden on nostanut kuolleista lampaiden suuren paimenen, meidän Herramme Jeesuksen, varustakoon teidät hyvillä lahjoillaan, niin että voitte täyttää hänen tahtonsa. Sen, mikä on hänelle mieleen, hän itse tehköön meissä, hän ja Jeesus Kristus. Hänen on kunnia aina ja ikuisesti. Aamen.
Rakkaat ystävät, tänään on toinen sunnuntai pääsiäisestä. 2 viikkoa sitten vietimme suurta pääsiäisen juhlaa. Tänään hyvän paimenen sunnuntaina evankeliumiteksti on otettu Johanneksen evankeliumin luvusta 10. Jeesus sanoi, totisesti, totisesti, se, joka ei mene lammastarhan portista, vaan kiipeää sinne muualta, on varas ja rosvo. Se, joka menee portista, on lampaiden paimen. Hänelle vartija avaa portin, ja lampaat kuulevat hänen ääntään. Hän kutsuu lampaitaan nimeltä ja vie ne laitumelle. Laskettuaan ulos kaikki lampaansa, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, koska ne tuntevat hänen äänensä. Vierasta ne eivät lähde seuraamaan, vaan karkaavat hänen luotaan, sillä he eivät tunne vieraan ääntä. Jeesus esitti heille tämän vertauksen, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hän puheellaan tarkoitti. Siksi Jeesus jatkoi. Totisesti, totisesti, minä olen lampaiden portti. Ne, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat kaikki olleet varkaita ja rosvoja. Eivätkä lampaat ole kuunnelleet heitä. Minä olen portti. Se, joka tulee sisään minun kauttani, pelastuu. Hän voi vapaasti tulla ja mennä, ja hän löytää laitumen. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Kerrotaan tarinaa eräästä vanhasta miehestä. Vähän uskovainen ja vähän jääräpää asui ison virran rannalla omassa mökissään. Oli kevätaika ja tulvat uhkasivat monta kertaa tuota tienoota. Ja tulvavesi alkoi nousta. Siitä alkoi kuulua huhua siellä ylempänä virralla. Ja niinpä hänen veljensä, joka asui naapurissa, tuli hänen luokseen ja sanoi, että nyt meidän täytyy lähteä tästä, että tulva tulee ja vie meidät kaikki. Mies vastasi veljelleen, älä huolehdi, minä olen rukoillut Jumalaa ja minä olen varma siitä, että Jumala kyllä auttaa minua, mene rauhassa. No, veli ihmetteli tätä, mutta ei voinut mitään ja lähti pois. Ja niinpä tulvavesi alkoi nousta. Se nousi niin korkealle, että miehen portaidenkin yläosassa oli jo vettä, mutta siihen tulivat paikallisen palokunnan miehet soutuveneellä, koputtivat oveen ja sanoivat miehelle, että nyt on aika lähteä, jos meinaat lähteä. Ei ole enää aikaa odottaa. Mies sanoi heille, älkää murehtiko, minä olen rukoillut Jumalaa ja minä olen varma siitä, että Jumala auttaa minua, menkää rauhassa. Palomiehet puristelivat päätään ja miettivät, että mikä mies tämä oikein on, mutta lähtivät sitten pois, jättivät miehen. Tuona keväänä tulva oli erityisen voimakas. Ja niinpä tulovesi nousi niin korkealle, että miehen oli pakko mennä talonsa katolle istumaan, että hän pysyi vielä kuivana. Ja siihenkin vielä tuli pelastushelikopteri. Ja sieltä tuli pelastaja alas ja sanoi, että nyt on viimeinen mahdollisuus lähteä,
jos et nyt lähde meidän mukaamme tai minun mukaani, niin sinä menehdyt ja tämä tulva vie sinut ja tämän talon mukanaan. Mies vastasi, älkää murehtiko, minä olen rukoillut Jumalaa, Jumala kyllä auttaa minua, menkää rauhassa. No, väkisin ei saanut miestä lähtemään siitä katolta tuo pelastaja, vaan jätti miehen siihen yksin. Ja niin se tulvavesi nousi ja vei talon ja vei miehen ja mies hukkui. Heti kun tuo mies pääsi taivaaseen, hän juoksi Jumalan luokse vihaisena ja sanoi, Jumala, missä sinä olit? Miksi et auttanut minua? Minä rukoilin sinua 3 kertaa auttamaan minua, mutta sinä et auttanut minua ja minä kuolin. Pyhä Jumala katsoi ymmärtävin isän silmin tätä miestä ja sanoi, niin, sinä tosiaan pyysit ja minä kuulin ja minä lähetin sinun veljesi sinulle sanomaan, että nyt lähdetään. Mutta sinä et kuunnellut häntä. Ja sitten minä lähetin ne palomiehet soutuveneellä ja vielä helikopterinkin minä lähetin sinulle. Mutta sinä et halunnut lähteä mukaan. Älä syytä minua. Sinun olisi pitänyt ymmärtää, että se olin minä, joka halusin tulla auttamaan sinua. Tämä tarina tulee mieleeni tänä päivänä, kun mietin hyvän paimenen sunnuntain tekstejä. Minä, niin kuin sanotaan, surffailin näiden tekstien välillä. Ja minä mietin ja pohdin, tein monenlaisia eri reittejä, monenlaisia eri saarnoja, mutta aina minä törmäsin yhteen asiaan, josta en nyt sitten näköjään päässyt irti, psalmiin 23 ja sen viimeiseen jakeeseen. Siinä sanotaan, sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä. Tuon tulvatarinan mies on esimerkki siitä, miten rukoukset kuullaan ja miten Jumala toimii tänä päivänä. Minun ympärilläni on Jumalan rakkautta, Jumalan hyvyyttä paljon ja se tulee ilmi läheisteni teoissa minua kohtaan. Monet osoittavat minulle hyvyyttä ja rakkautta, joka on alun perin lähtöisin taivaasta. Ja Jumalan hyvyys ja rakkaus otetaan vastaan. Se otetaan vastaan iloiten ja kiittäen. Ja sen ajatus on siinä, että se jaetaan eteenpäin. Ei kai mikään saarna olisi täydellinen, ellei siinä olisi jotain Lutterista. Haluaisin lukea nyt muutaman jakeen, muutaman sanan. Kristittyjen laita on niin, että heidän keskellään on paljon syntisiä ja hauraita. Niin he ovat tekemisissä vain sellaisten, eikä pyhien kanssa. Sen tähden he eivät hylkää ketään, kantavat jokaista. Niin he ottavat syntisen ja kurjan vastaan yhtä sydämellisesti, kuin jos he itse olisivat sellaisissa synneissä ja heikkouksissa. He rukoilevat heidän puolestaan, opettavat, kehottavat, rohkaisevat ja tekevät kaiken, minkä voivat heitä auttaakseen. Sellaista on oikean kristillisyyden laatu. Niin on meille Jumala tehnyt Kristuksessa ja tekee yhä. Ja vielä. Kristuksen valtakunta on laupeuden ja armon valtakunta. Se ei ole mitään muuta kuin alituista kantamista. Kristus kantaa meidän kurjuuttamme ja sairauksiamme. Syntimme hän ottaa päälleen ja hän on kärsivällinen kulkiessamme harhaan. Hän kantaa meitä harteillaan yhä vielä ja alituisesti, eikä hän väsy kantamiseen.
Tarkoitus on siis tehdä lähimmäiselle niin kuin hyvä paimen on tehnyt sinulle. Tämä on hyvin tärkeää ja tämän täytyisi ymmärtää niin, että kaikki teot, paitsi usko, on kohdistettava lähimmäiseen. Jos hyvä paimen on tehnyt meille paljon, niin me haluamme antaa sitä eteenpäin. Jos taas me emme teoillamme, emmekä sanoillamme osoita hyvyyttä ja rakkautta läheisillemme, niin onko niin, että hyvä paimen on tehnyt meille vain vähän? No, mitä Kristus hyvä paimenemme sitten tekee? Mitä me voimme tehdä perässä? Tässä tulee avuksi psalmi 23. Katsomme vähän nyt siitä näkökulmasta tätä, että mitä me voisimme tehdä samalla tavalla kuin hyvä paimen. Hän vie minut vihreille niityille. Mitä se voisi tarkoittaa? Onko niitä niittyjä vielä olemassa? Tässä kohtaa tekisi mieli puhua vähän luonnonsuojelusta. Olisipa niittyjä, olisipa luonnonvaraisia niittyjä, joissa kaikki moninaisuus, mitä siellä voi olla, voisi kukoistaa. No, ehkä voimme ajatella täällä varsinkin Kurussa ja miksei Ylöjärvellä muutenkin kaunista luontoa, joka on ympärillämme. Miten voisit viedä ystäväsi vihreille niityille johdattaa vetten ääreen? Ollaan nyt hyvin yksinkertaisia, niin voimme sanoa, kutsu hänet mukaasi, lähde kävelylle, menkää luontoon, katsokaa Jumalan maailmaa. Etsikää sieltä iloa ja valoa. Toinen tapa viedä ystävä vihreille niityille on lukea hänen kanssaan Jumalan sanaa. Kertoa hänelle, että tänään oli kirkossa puhetta hyvästä paimenesta. Mitä jos luettaisiin tämä paimen psalmi? Kolmas tapa viedä hänet vihreille niityille on keskustella hänen kanssaan. Ymmärtävä ja hyväksyvä keskustelu on kuin avaraan maisemaan astumista ymmärtävän ihmisen vierellä. Yhdessä sen elämän katselemista, yhdessä tuon ihmisen elämän maiseman katselemista. Siellä saan levätä. Miten me voisimme tarjota tämän? Miten voisimme johdattaa lepoon, antaa mahdollisuuden lepoon? Näin vaarina, isoisänä, tiedän mitä tämä tarkoittaa ja ehkä muutkin vaarit ja mummit tietävät, että kun ottaa lapsenlapset vähäksi aikaa hoitoon tai kylään, niin silloin vanhemmat pääsevät vähäksi aikaa kahdestaan tekemään omia juttujaan. Siellä saan levätä. Mistä kristityn ihmisen, uskovan ihmisen lepo koostuu? Mistä se syvin lepo nousee? Se nousee myös syntien tunnustamisesta, synnin päästöstä ja syntien julistamisesta anteeksi annetuiksi. Tällaiseenkin keskusteluun haluaisin rohkaista, jossa vapautetaan synnistä Jeesuksen tähden. Sitten tuossa psalmissa 23 hyvä paimen ohjaa oikeata tietä. On päivän selvää, että jos me tiedämme oikean tien, niin totta kai me haluamme neuvoa sitä, joka kysyy meiltä tietä, joka eksyneen näköisenä katselee puhelimastaan karttaa tai jolla on kartta edessä, niin tottahan me menemme ja kysymme, voisinko jotenkin auttaa, etsitkö jotakin.
miten tämä voisi toteutua meidän hengellisessä elämässämme. Näyttää siltä, että etsit tietä. Oletko eksynyt? Voisinko jotenkin auttaa? Olemme kulkeneet monien asioiden kautta. Olemme purjehtineet monia karikkoisia väyliä. Voimme tuntea tien, ainakin pienen matkan sitä tietä, ja ohjata ja ehkä kulkea yhdessä ystävämme kanssa. Yksi sellainen kristin uskon ja meidän hengellisen elämämme suuria totuuksia, joka aina vain tulee minua vastaan, on se, että haavoitettu parantaja on paras parantaja. Se, joka on itse ollut täysin eksyksissä, epätoivoisena pimeässä, sellainen ihminen, jos hän on löytänyt tien, haluaa kertoa siitä. Hän on erittäin hyvä opas, koska hän ymmärtää, mitä on joutua eksyksiin. Ja sitten on se pimeä laakso. Se paikka, jossa siinä hyvän paimenen psalmissa ei pelätä mitään. Ei yhtään mitään, vaikka kaikki on pimeää, sillä sinä olet minun kanssani, sanotaan tuossa psalmissa. Aika erikoista. Tuon psalmin alussa sanotaan, Herra on minun paimeneni, hän vie, hän johdattaa. Mutta kun tulee pimeä kohta, se kaikkein vaikein elämän vaihe, silloin psalmin kirjoittaja sanoo, sillä sinä olet kanssani. Hänestä tulee sinä. Henkilökohtainen suhde, tuttavallinen, jossa voin varmasti luottaa siihen, että sinä tunnet minut, sinä tiedät nyt, missä minä olen. Miten sinä voisit olla tällainen, joka tulisi hädän hetkellä ystäväksi, joka osoittautuisi hädän hetkellä vakavassa paikassa todelliseksi ystäväksi, johon voi luottaa. Minusta Raamatun sivuilla oleva sanon Jumalasta, joka kallistaa korvansa meidän puoleemme, on erittäin hyvä sana myöskin meitä varten. Mitä se tarkoittaa, että sinä kallistaisit korvasi, eli siis kumartuisit kuuntelemaan tarkasti sitä, mitä sinun ystäväsi haluaa sanoa sinulle? Siis keskittyisit häneen. Näkisit hänen pimeän laaksonsa. Itse asiassa menisit itse siihen pimeään ja pelkäisit hänen kanssaan siinä laaksossa. Mene niin lähelle, että voit ohjata kädelläsi niin kuin paimen psalmin hyvä paimen ohjaa. Siinähän on se kädellä suojeleminen ja johdattaminen sillä paimen sauvalla. Silloin olet todella lähellä, niin että ystäväsi tuntee ja kokee, että sinä todella olet hänen vierellään. Sinä et jätä häntä pimeään yksin, vaan sinä kuljet hänen kanssaan pimeän läpi hänen lähellään. Se on uskollisuuden ja sitoutumisen paikka. Tässä kohtaa alkuperäinen hebreankielinen teksti puhuu tästä kädellä suojelemisesta, puhuu itse asiassa piikkinuijasta, joka roikkuu hyvän paimenen vyöllä. Piikkinuija, joka on erittäin tehokas ase petoja vastaan. Eli kehottaisin sinua
käyttämään kaikki keinot puolustaessasi lujasti ja turvallisesti ystävääsi. Paras keino on tietenkin turvautua hyvään paimeneen yhdessä. Se on yhdessä rukoilemista. Se on toisen puolesta rukoilemista. Se on sitä, että huudetaan yhdessä apuun hyvää paimenta. Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä. Ja sitten puhutaan siitä ylitsevuotavaisesta maljasta. Mitä tämä voisi tarkoittaa? Miten me voisimme näin tehdä? No, tässä puhutaan ilosta. Tässä puhutaan sellaisesta ylitse pursuavasta ilosta ja riemusta. Semmoisesta, mistä voitaan sen sanoa, että tekee mieli hyppiä ilosta. Ilon öljyn valeleminen toisen ihmisen hiuksille. Mitä se voisi olla? Miten sinä voisit ilahduttaa, tuoda ilon toisen ihmisen elämään? Miten voisit mennä hänen luokseen jakamaan sen ilon? Kysymään, että kuinka nyt oikein on käynyt, kuinka tämä on mahdollista, ja hän saisi kertoa sinulle. Olen vähän sitä mieltä, että surujen jakaminen on tärkeää, mutta myöskin ilon jakaminen muuttuu monenkertaiseksi, kun sen jakaa. Näin uskon. Kun yhdessä iloitaan ja kiitetään, silloin tehdään jotain siitä, mitä hyvä paimen tekee hyvän paimenen psalmissa. Silloin käydään yhdessä ilon pöytään ja nautitaan niitä Jumalan lahjoja yhdessä. Ja nautitaan myöskin yhteydestä. Ja sitten päädymme siihen viimeiseen jakeeseen, siihen Jumalan hyvyyteen ja rakkauteen, joka ympäröi meidät. Nyt tarkoitan todella sitä, että meidän rakkautemme ja hyvyytemme voisi ympäröidä meidän ystävämme. En pidä sitä itselläni, minkä olen saanut, vaan jaan sen toiselle. Ja se hyvyys alkaa ympäröidä minua. Kun minä suhtaudun ystäviini näin, kohta huomaan, että ympärilläni on Jumalaa kiittäviä, Jumalaan turvautuvia ihmisiä, ja minä olen yksi heistä. Tässä jos missään toteutuu se Raamatun sana, että autuampi on antaa kuin ottaa. Antaessaan saa myös itse vastaanottaa ystävien hyvyyttä ja ystävien rakkautta. Toteutuu se suuri viisaus, jonka Luther tuossa tekstissä sanoi. Tänään minä kannan sinua ja huomenna sinä kannat minua. Nyt me tunnustamme yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista. Astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.
Seurakunnalle ilmoitetaan, että Jumalan lapseksi seurakuntamme jäseneksi on kastettu seuraavat pienokaiset. Alvar William Peura, Jeremias Juhani Kupiainen, Nella Iiris Tuulia Virtanen, Linus Albert Korkala. Rakas vapahtaja, siunaa näitä pienokaisia. Siunaa heidän vanhempiaan ja kummejaan ja isovanhempiaan. Auta heitä kasvattamaan näitä lapsia sinun yhteydessäsi. Elämän ja kuoleman Herra on kutsunut tästä ajasta seuraavat seurakunnan jäsenet. Irja Helena Hietaniemen 93 vuoden iässä. Veikko Onervo Tsykling 91 vuoden iässä. Veikko Ilmari Kuusinen 85 vuoden iässä. Pirjo Marjut Hannele Väisänen 68 vuoden iässä. Ja Anne Kristiina Lehtinen 65 vuoden iässä. Hyvä Jumala, sinä olet kutsunut nämä rakkaimpamme tästä ajasta ikuisuuteen. Anna iäisen valosi loistaa heille, ole heille armollinen. Anna heille iankaikkinen elämä. Siunaa Herra kaikkia surevia, lohduta heitä ylösnousemuksen ja iankaikkisen elämän toivolla. Taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme näin tulla sinun luoksesi kuin lapset. Tulemme ilojemme ja taakkojemme kanssa. Kiitos, että saamme erilaisine kokemuksinemme kuulua sinun perheeseesi. Isä, sinä luot uutta elämää. Muistamme yksinäisiä ja hylättyjä. Anna meille herkkyyttä kuulla heidän viestejään. Auta meitä
kohtelemaan toisiamme huomaavaisesti ja kärsivällisesti. Muistamme niitä, joita elämän tilanne ahdistaa ja huoli ja pelko musertaa. Rukoilemme sinua niiden puolesta, jotka uupuvat työssä ja kiireessä. Isä, sinä luot uutta elämää. Koko maa on täynnä lahjojasi. Me rukoilemme niiden puolesta, jotka eivät näe sinun hyvyyttäsi. Huudamme niiden puolesta, joille maailma on karu autiomaa ja elämä jatkuvaa taistelua. Auta meitä kantamaan heidän taakkojaan, koska kuulumme samaan ihmiskuntaan. Isä, sinä luot uutta elämää. Sinä olet läsnä elämämme kaikilla alueilla. Näet lapsen, joka lepää äitinsä sylissä, nuoren, joka etsii itseään ja omaa paikkaansa, aikuisen, jota painaa vastuu elämästä, vanhuksen, jonka voimat vähenevät ja joka kärsii yksinäisyydestä. Kaikki lähimmäisemme, joiden puolesta rukoilemme. Herra, me tuomme sinun eteesi esirukouspyynnöt, joita on jätetty. Herra, sinä näet nämä monet pyynnöt. Sinä näet monet perheet, joissa on paljon vaikeuksia. Sinä näet puolisoiden väliset suhteet. Sinä näet huolen lasten puolesta, nuorten puolesta. Herra, sinä näet niiden kaipuun, jotka kaipaavat elämänsä ystävää, elämän kumppania ja omaa lasta. Sinä näet kaikki sairaat, joiden puolesta on pyydetty rukousta. Herra, sinä näet nämä henkilöt, tiedät nämä tilanteet. Herra, auta heitä. Me rukoilemme sinua myös tämän koronapandemian puolesta, Herra, että se voisi jo viimein väistyä, että rokotukset tehoisivat ja ne säännöt ja ohjeet, mitä meille on annettu, voisivat olla tehokkaita. Ja pääsisimme vapauteen tästä pandemiasta. Isä, sinä luot uutta elämää. Hyvä paimenemme, sinä lohdutat meitä kuin äiti lohduttaa lastaan, kuin isä sinä suljet meidät syliisi. Me jätämme itsemme elämässä ja kuolemassa sinun hoitoosi. Kolehdin keräämme tässä messussa yhteisen maapallomme hyväksi, eikä lainkaan vähän ole tämä aihe. Tässä Suomen lähetysseuran kautta kerättävässä kolehdissa kerätään kolehti ilmastotyöhön. Pyritään pitämään huolta yhteisestä maapallostamme, ja tähän taisin jo vähän saarnassani viitatakin. Tiedot tästä lahjoittamismahdollisuudesta tulevat tämän meidän striimimme lopussa sinne kuvaksi. Ja saatte sieltä sitten tiedot, että voitte ryhtyä lahjoittamaan. Voitte myöskin tehdä lahjoituksenne niin, että kun tulette tänne kirkkoon 11 ja 12 välillä ehtoolliselle, niin voitte jättää tämän uhrilahjan tänne
Susanna laittaa täällä kolehtihaavin valmiiksi. Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herra Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikki valtias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet antanut kuolemaan ja herättänyt kuolleista, että me pelastuisimme synnin ja kuoleman vallasta ja saisimme iankaikkisen elämän. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa.
Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Tämä on Kristuksen ruumis. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Tämä on Kristuksen veri. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, pyhän hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia, iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Tervetuloa siis kello 11 ja 12 välillä tänne Kurun kirkkoon Herran pyhälle ehtoolliselle. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Herra meidän Jumalamme, me ylistämme sinua kaikkien kristittyjen kanssa, poikasi kuolleista nousemisesta. Kiitos pääsiäisen ilosta, kiitos siitä, että annat pyhässä ehtoollisessa meille osallisuuden ikuiseen elämään. Sinun on valta ja kunnia iankaikkisesti.
Laulamme ylistysvirren. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Thank you.
Mm-hmm.